Sitten mulla on vielä yksi kirja. Tämä on taas tämmöinen pieni kirja. Tästä sarjasta mulla ei vielä ole valmiina isompaa, mutta on niinku tulossa. Ja tämä on taas tämmöinen vähän vaaleansävyinen romanttinen kirja. Tämä takakansi. Ja tähän mä oon kiinnittänyt kans tämmösen metallijutun. En laittanut sit muuta. Olisi siihen voinut laittaa jotain kukkasia ja jotain, mutta nämä on nyt näitä alkupääkirjoja, mitä mä oon tehnyt. Ehkä niihin seuraaviin sit jotain vähän enemmän. Tässä on kans tämmöset nauhat, että sen saa sitoa kiinni. Ja tää on sit sävyltäs tämmönen vähän rustikkisempi, rusehtava, vaaleanpunainen, mikä tää nyt sit on. Ja tässä on kans niin toi valmis leike, mikä täällä on ollut mukana tässä sarjassa. Ne on tuohon laitettu. Samoin toi on valmis. Tähän mä en ole leimannut kans yhtään mitään. Tää on ihan niin kuin alkuperäisessä kuosissa. Sitten tähän kuuluu samalla tavalla noita taskuja. Ja tämmösiä pieniä lippusia, lappusia, mitkä kivasti lentelee. Ja tää oli valmis siinä sarjassa. Samoin toi. Tää on aika tämmönen punasävyinen osa näistä sivuista. Täällä on tasku. Periaatteessa nää taskut olisi voinut laittaa toista päikin, mutta musta oli kiva, kun siinä näkyy näin, miten ne on kasattu. Kasattu nämä jutut. Täällä ei kauheasti mitään ylimääräistä ole. Tää menee aika tavalla. Mä en oo tänne mitään kuoria tehnyt erikseen väliin. Et sitä voi itsekin sit jälkeenpäin vielä niinku tuunailla tätä kirjaa. Tässä on tasku, mihin periaatteessa voi laittaa jotain olemaan. Ja tähän mä tein vaan tämmösen yhden lisäsivun. Se on tosta samasta paperista. Eli se paperi on, niin kuin tässä näkyy se, että se on toiselta puolelta näin. Ja sitten tietysti kun se on tulostettu, niin se on tyhjä. Ja sitten mä olen kaksi näitä liimannut yhteen, niin siitä mä olen saanut sen sivun. Että tää on ihan kivan paksus tää paksumpi tulostuspaperi tähän näin. Että niistä sivuista tulee sitten aika tämmösiä tukevia. Täällä on kans tällainen pieni tasku, missä on pari juttua. Ja tämähän voi tehdä ihan periaatteessa niin tavallisesta scrappipaperistakin. Mulla on tulostosa sellainenkin kirja. Mutta tää oli nyt taas tämmönen pienempi. Ja ihan tavallisesta scrappipaperista voi kans tehdä tämän kirjan. Ne on periaatteessa, siinä tulee ne molemmat sivut, jos on kaksipuolinen paperi, niin valmiina. Ja sit niitä vaan kiinnittää yhteen läjään tälleen, niin siitähän se sit syntyy se kirja. Ja sinne voi sit tehdä kaiken maailman taskusysteemejä väliin, että ihan oman maan mukaan. Mutta tästä tulee sitten jossain vaiheessa kans kirja. Mutta siinä kaikkea, jos innostuit, niin laita sähköpostia. Mä yritän laittaa ne tekijät ja tai mistä näitä saa tilata niin nettiin, niin voisit käydä itse katsomassa se sama YouTube-videon, mistä näkyy, että miten näitä tehdään. Moi!